No se on Diego morjesta, kerroin haukasta. Mulle sattui tulemaan iPetiltä ilmaisveto, niin ajattelin, että käydään tuossa läpi, mitä nämä ilmaisvetot on ja miten niitä voi hyödyntää. Eli minulla on nyt auki tässä iPetin sivu. Heillä on ainakin tämmönen kampanja. Viikon matsi. Eli saat 20 euron ilmaisvedon, kun petsaat vähintään 50 euroa viikon matsiin. Se aina ilmoitetaan täällä listassa, mikä se viikon matsi on, mihin pitäisi petsi tehdä. Ja tällä viikolla se on 24. päivä, niin Atletico Madrid ja Real Madrid. Ja siinä on luen nämä ehdot tarkasti, mutta täällä on, että minimikerro on 1,5. No se nyt on se tärkein asia siihen. Ja näihin keskimäärin ei kannata lyö enempää kuin se, mikä on se minimi, millä sä saat sen parhaan ilmaisvedon, eli tässä tapauksessa 50 euroa kannattaa lyödä siihen. No, tämä nyt on iPetillä, mutta on olemassa muita firmoja, esimerkiksi Olypetillä on jatkuvasti kampanjoita näihin, Coolpetillä, NordicBetillä vastaavilla, ne antaa koko ajan tämmöisiä ilmaisvetokampanjoita. Posidolla taisi olla jossain vaiheessa, XLBetillä, Nitro Casinolla tulee näitä ilmaisvetoja. Niin lähdetään nyt katsomaan sitten, mennään tänne iPetin vedonlyönti. Eli me on nyt viime viikolla lyönyt tähän Inter Milan AC Milaniin, niin me on lyönyt vedon 50 ja saanut 20 euroa ilmaisvetoa sieltä. No se löytyy täältä, kun mennään omalle kupongille. Jalkapalloa voidaan katsoa vaikka Valioliigaa. Ja sitten vaikka ihan mikä peli vaan otetaan tästä ensimmäinen, vaikka Crystal Palace, niin täältä löytyy ilmaisveto. No sitten näissä ilmaisvedoissa pitää huomioida nyt semmonen juttu, että jos me nyt laitan tästä tämän tapaan, että ilmaisveto 20 euroa, niin normaalisti kun se lähdet tästä laskemaan tätä auki, niin se panoshan lasketaan myös sinun vetoa, että sä saat sen panoksen niinku, panos kertaa kerroin. Mutta kun nämä on ilmaisvetoja, niin näissä nyt sitten lähdetään siitä, että tätä panosta et saa ikinä, tai tätä ilmaisvedon rahaa et saa ikinä takaisin. Eli sä saat vain mahdollisen voiton. No se luo semmoisia tilanteita sitten tähän vedonlyöntiin, että oikeastaan näillä ilmaisvedolla kannattaa myös lukea ne kampanjaehdot läpi, että onko siellä jotain rajoituksia, että mihin kerron rajoihin asti saa lyödä ilmaisvetoja, koska jos saa vaikka käpätty vaikka viiteen kerron raja 5, että siitä ylöspäin ei saa lyödä. Ja tämmöisiä on olemassa. Niin ilmaisvedosta sen maksimihyödyn saaminen, niin se vaatii sitä, että pitää lyödä mahdollisimman isoja kertoimia. Eli tässä kun esimerkiksi nähdään Manchester City vastaan Nottingham Foresti, niin jos otetaan Nottinghamia tästä näin ja laitetaan siihen tuo ilmaisveto 20, niin siitä otetaan se, jos kerrottaisiin 20 kertaa 20, niin sehän olisi 400 euroa. No, mutta siitähän otetaan nyt tämä ilmaisvedon 20 pois, niin sitten tulee se 380. Eli tällä saadaan huomattavasti parempaa valueta, kun lyödään näitä isompi kertoimisia, koska se panoksen, mikä otetaan pois periaatteessa 20, niin se ei vaikuta niin paljon siihen voittoon. No sitten voitaisiin katsoa tuosta tilanne, mitä nyt lähden itse lyömään tähän näin, koska minä nyt haluan lyödä tämän vedon. Niin oli kattonut täältä. Tosiaan näissäkin on niin kuin monta tapaa, millä lyö näitä vetoja, ilmaisvetoja. Se on korkean varianssin peliä, että jos otat niinku ilman vastavetoja vastaan, lyöt näitä ilmaisvetoja. Eli tässä tapauksessa, jos siellä lyöt Nottinghamia, lyöt ilmaisvedolla, niin totta kai saat siellä huippuvaluen saat sille 20, mutta se osuu niin harvoin se veto. Eli se menet, tai useasti häviät sen ilmaisvedon saaman hyödyn. Niin minä olen lähtenyt sitten pelaamaan tämän Matched Bettingin kautta näitä ilmaisvetojankin. Eli jos minä löydän jostain sen hyvä valueisen vastavedon sille, niin minä lyön sitten sitä kautta, niin minä saan niinku tavallaan varmaa voittoa saa sitten siinä. Se on minun taktiikka. Voit koittaa myös sitten oma taktiikka. Yksi vaihtoehto esimerkiksi tulosvedot, niistä saa hyviä kertoimia. Ja sitten tosiaan tuommoiset riskiset vedot. Otetaan etukäteen tuossa vähän
skouttailin, niin Saksan Bundesliigassa taisi olla minulle tosi hyvä matsi tossa. Otetaan vähän alaspäin. Bochum. Ja täältä otetaan... Missä on Bochum? Tuossa. München Bochum. No niin, harjoitellaan. Minulla on nyt tässä Oddsmonkin laskuri, näitä on olemassa muitakin. Niin, otetaan tosta vielä, mennään taaksepäin, otetaan johonkin toisen kohteeseen, minä näytän tosta eron. Vaikka tossa on vaikka toi Augsburg Mainz-peli, niin katsotaan siihen, siihen katsotaan ekana. Eli nyt kun meillä on tää laskuri auki tässä näin, niin jos normaalisti lyödään vetoja, niin tässä on nyt ero sitten siihen, koska backstakehän olisi 20 normaalisti, ja sitten se kerroin laitetaan näihin molempiin, ja leikomissio siihen totta kai. Mutta koska nyt lyödään free bettiä, niin siinä tulee se ero, että tosiaan kun sitä panosta ei lasketa siihen mukaan, niin se vaikuttaa myös niihin vedonlyöntikertoimiin, tai siis kuinka paljon me lyön vastapuolella ja tällainen. Katsotaan nyt tästä vaikka tämä Augsburg. Siinä olisi nyt vaikka 3,6 on tuosta back oddsi tuohon tasurille. Ja lay oddsi on sitten Betfairiltä, katsotaan sitten Augsburg Mainzia tuosta noin 3,8. Niin se olisi tällä normaalilla pettypellä, niin se olisi 19 euroa pitäisi leijata ja syntyisi tappiota euro 30 senttiä tästä näin. Mutta nyt kun meillä on kyseessä free betti, niin vaihdetaan tänne näin. Tässäkin on ero, että SR tarkoittaa stake return, stake SNR, stake not return. Eli ibetti ainakin pelaa silleen, että ne ei palauta sitä sinun panosta, mutta niissäkin on erilaisia, että eri firmat tarjoaa erilaisia, että sinun pitää olla aina tarkkana, mitä sinä laitat siihen. Niin, tässä kun nyt vaihdetaan näihin ihan tismalleen samoihin kertoimiin, mitä täällä oli, niin vaihdetaan tämä stake not return, niin lay muuttuukin se oli siinä lähellä 20 äsken, niin se muuttuu 13,7. Ja tässä nyt huomataan, että tässä tehdään voittoa 13,47 euroa. Tehdään varmaa voittoa tässä tapauksessa, kun lyön match bettingin kautta tämä. Jos me lyön ihan normaalisti se, niin voidaan saada parempaa tuottoa sille, mutta sitten taas, että se varianssi kasvaa niin hurjaksi, että minä olen nykyään lyönyt nämä oikeastaan aina tämän match bettingin kautta. Ja tässä nyt huomataan, kun nämä kertoimet on vähän pienemmät, eli 3,6, 3,8, vaikka nämäkin kertoimet on aika lähellä toisia, mikä on niin kuin tähän match bettingin hyvä, niin profiitti pysyy tällä hetkellä 13,4, niin se nyt ei ole vielä niin hyvä, mitä me voitaisiin saada tähän. Eli sitten kun verrataan tuohon, minkä minä katsoin aikaisemmin, tuon Bochum-peli, eli siihen olisi 26, ja siihen katsotaan sitten toi vastapuoli siihen Bochum-peli, no sehän sattuu olemaan täällä, kun mennään tuohon Bochum Bayern München, niin no se on 26, 27 ja tästä me saadaan laskettua, se on 26,5. Niin tuo profitti nousee heti 18,5 euroa. Eli tässä on nyt 4 euroa enemmän tuottoa sille, kun tekee tämmöisen isokertoimisen vetoa tänne. No niin, no, sittenhän tämä nyt on ihan selkeä, että otetaan tästä näitä. Lyö tuo. Ja vastapuoli lyö. Tuon kautta voidaan lyödä se. Noin. Eli tällä kertaa nyt tehtiin voittoa sitten, varmaa voittoa tehdään toi 18,50 tästä 20 backstakeista. Tää oli aika helkutin hyvä löytö, tää Bochum-peli. Mutta yleensä ne tuotot on jossain siellä 15 € kieppeillä match bettingin kautta. Toista kautta voit saada isompaa tuottoa, mutta siinä on varianssi huomattavasti suurempi. Ei muuta, tykkää videosta ja tykkää kanavasta ja palaillaan näihin asioihin taas toisella kerralla.